No en oikeestaan. Tässä kuussa on paljon hyviä biisejä tullut ulos niinku Jenni Vartiaiselta ja Kissiltä, niin voi kyllä sanoa, että tää on kyllä paras kuin kuusi. Ihan oikeesti. Ihan huippu. Katso, kun on noin paljon, tykkäjiä ja noin vähän dislikejä, niin ei se voi olla huono. Ei nyt loppu tää. Eihän Konsta. Olemaan arkoja, vaikka sulla onkin YouTubessa enemmän anteeksi pyyntöjä kuin loppuvittu sarjoja. Ainoa peli, mitä kanavallas pelat on enää vain FIFA. Sulla on myös tullut lisää Hei kaikki! Mä oon V. Madeski. Siis meidän tiikeri on. Kato siellä se on! Onks meidän lumipantteri se? Kukuu! Tiedätkö, joku väitti, että siinä myös rauha. Sit mä ajattelin, kun se tiedätkö, teki mulle tommosia. Teki mulle tollasia jälkiä. Niin. Sit mä ajattelin sen nimi. Se voi olla rauha. Mä nimesin sen saatanaks. Ja mulla on aivan ihania uutisia teille kaikille. Mulla on AIDS! No niin, mä tein tämmösen biisin, se soi nyt tässä taustalla. Ja ihan itse kirjoitin kyseisen biisin. Mitäs sä tykkäät Konsta tästä? Se on aika hyvä. Meillä on oma bändi. Meidän bändin nimi on JVG. Jehovah's Witnesses Squad. Niin. Olisiko se parempi? Mutta se pitää olla JVG, koska... Ei kun se on JV-squad. Mutta jos se on JVG, niin mä katsojin enemmän. Niin tulee, mutta kato, kyllähän Jehovan todistajatkin on aika suosittu. Totta. Se voi olla JV-squad. Olla... Niin. Joo. Soitetaanko me nyt sit jotain juutalaista musaa? Ei ne oo juutalaisia. Se on oma, tiedätkö, sellainen juttu, sellainen, tiedätkö. Semmonen. Niin. Ja siis, tänään me kuvataan My Day. Ja puhutaan siitä, kuinka hyvä, ihana elämä mulla on. Moro kaikki, se on. Tervetuloa meidän kämppään. Ja tämmönen kripsi. Meillä on täällä kaikki aika hyvin siistiä ja näin. Se on tässä on, mä en tiedä kuka tää on. Mut se on täällä. Ja eteen nyt näyttää täältä, täällä on. Meillä on aika paljon porukkaa kylässä, mutta ne on saunassa alakerrassa, niin ne ei oo täällä nyt. Ja tässä on niinku this is where the magic happens. Niinku tässä kaikki naiset saa pimppi, ei kun munaa. Ja sitten tässä on niinku se, missä Konsta saa pimppi. This is my kingdom right here. It's his kingdom. Tässä on niinku mun kulta. Niin aina kun mulla tulee jano, niin mä otan tätä vettä tästä näin. Sen takia tää on niinku mun kulta. Täällä on aika siistiä kyllä. Ei oo ennen ollut näin siistiä, eihän. Tiskattiin tos. Ei me tiskattu siis. Meidän kaveri. Meidän huolat tuli tiskattu. Niin. Sitten joo. Sitten mun tiikerin ruoka on tos. Konsta. Missä lasea? Sitten mä haluan haastaa teidän lisäksi tähän myös pari tubettajaa. Herbalisti, Mister Jallu, Deata, Rauski ja Tepatus. That's okei, hyvä. Haaste on heitetty. Joo, mä haluan kiittää Lakkoa, että se haastoi mut tähän. Ja
pisti heti niinku parastani tos. Mä haluan kiittää tota Lakkoa, että se lähetti mulle tän haasteen. Mä voin sanoa, että mä tein parhaani. Äänitin paskimmalla headset-mikrofonilla kyseisen kappaleen. Ja tein kappaleen, joka kuvaistaa todella paljon nykyajan musiikkia. No, tässä se on. Tässä on tämmönen Sig-musavideo myös. Damn, that shit was dope. Mä sanoin. Ja sitten kattokaa nyt. Kyllä huorat osas homma. Naiset, siis tytöt osas hommansa. Tää on muuten kahvikonsta.